Huomenta ja myös minun puolestani lämpimästi tervetuloa tähän sessioon, joka vastaa vähän siihen, että mitä tässä on tapahtumassa kentässä. Eli tämähän on iso asia, siis kaiken kaikkiaan. Mieletön mahdollisuus, iso teknologiamurros Suomessa, koskettaa käytännössä tuhansia kehittäjiä Suomessa ja jälleenhankkijoita, tai siis niin kuin alihankkijoita Nokian alla. Ehkä varmaan niitä isompia muutoksia, mitä meillä kaiken kaikkiaan on. Ja kyllähän niin kuin telekom-ala on sellainen, mikä on koko ajan tämmöisessä aikamoisessa pesukoneessa kaiken kaikkiaan. Tekniikka menee hirveältä vauhtia eteenpäin. Ja ei tässä pelkästään tavallaan Nokia ole tehnyt uhrauksia heittämällä sen Symbianin ja Megonkin aika lailla menevään, vaan kyllä Microsoft on tehnyt itse asiassa ihan saman. Eli sen aikaisemman Windows Mobile alustan, niin se heitettiin oikeastaan kokonaan roskiin ja kirjoitettiin kokonaan uusiksi. Kysymyshän ei ole mistään vanhasta asiasta missään nimessä, vaan asiasta, joka on niinkin tuore, että ne ensimmäiset puhelimet esimerkiksi Suomessa on ollut viime vuoden loppupuolella. Eli ei tässä niin kuin puhuta mistään niin kuin todellakaan asiasta, että näitä olisi tehty vuosikausia. Hirveän uusi asia. No, mutta sitten niin kuin kehitystä tapahtuu meillä hirveän monella tasolla. Ja esimerkiksi hyvä esimerkki tässä on tuo ylhäällä oleva pieni animaatio. Eli jos olette kuulleet esimerkiksi semmoista tekniikasta kuin HTML5, mitä hirveästi paukutetaan, niin tämä ei ole mitään flashia, tämä ei ole mitään sinne päinkään, vaan tämä on HTML5, ihan standardi HTML, joka toimii eri selaimissa. Eli esimerkiksi selaimet on ihan eri petoja kuin mitä ne on aikaisemmin ollut. Ei se ole sitä tylsää tekstiä. Miksi tämä on muuten sinänsä ihan kiinnostavaa puhelimenkin kannalta, niin esimerkiksi tämä kyseinen IE9 on tulossa Windows Phone 7, joten mä saan tämän siellä kanssa sitten esimerkiksi pyörimään. Eli tavallaan niin kun lähdetään vähän liikkeelle ensin siitä, että miten meidän webbi on lähtenyt kehittymään. Mahdollisuudet on ihan toista kuin mitä ne on ollut aikaisemmin. Mutta mä näytän täältä myöskin yhtä sellaista pientä sivua, mikä itse asiassa on varmaan aika monella tuttu. Koska tämä on mun mielestä aika hyvin tehty. Eli siis ihan verkkokauppa.comi. Varmaan aika moni on käynyt siellä. Verkkokauppa.comi, sanotaanko sen edellinen design oli hieno, mutta ne on uudistaneet sitä jonkun verran. Ja se, mistä mä tykkään tässä tietyllä tavalla, on tietynlaisesta yksinkertaisuudesta, mikä siihen on sisällytetty. Erityisesti niin kuin tämä äärettömän suuri selkeys, mikä meiltä löytyy täältä vasemmasta navigointipalkista. Ei mitään gradientteja, ei mitään läpikuultavuuksia, ei mitään kromia, vaan yksinkertaisia ymmärrettäviä ikoneita. Ja nyt mä otan tähän toisen esimerkin viereen, jotta me tavallaan saadaan siihen vaihtoehto vähän isommalta saitilta. Eli otetaan tänne meille Yahoo. Ja katsokaa tästä näin ihan pikkasen tätä muotokieltä, että miten asioita tässä esitetään. Kumpi näistä käytännössä niin on helpommin tulkittavissa? Mä melkein väittäisin, että se on se yksinkertaisuus. Ei se, että me yritetään laittaa kaikki mahdollinen sinne. Se minkä takia te käytätte Googlea vaikka ettekä Yahooita, kun se on yksinkertainen. No, se Google on ehkä yksinkertainen osittain alun perin sen takia, että ne ei ehkä osannut silloin vielä tehdä sitä sen paremmin. Mutta tavallaan tänään se puhuu heidän puolestaan. Mutta olemme menossa siis muotokielessä itse asiassa suuntaan, joka on yksinkertainen, vaikka itse asiassa selaimet pystyvät tekemään paljon enemmän. Mietitään asioita vähän pidemmälle. Eli käydään katsoa tota. Mikä toi on? Google Chromen logo. 3D:tä, varjostusta, valo tulee jostain ja jostain. Tämmöisiähän, no en mä tiedä, ihan tyylikäs sinänsä. Mutta kumpaa muotokieltä tämä tietyllä tavalla näistä edustaa? Onko se, että meillä on kaikki se, mitä me voidaan tehdä, aina niin hirvittävän tyylikästä? Ei välttämättä.
meidän ei välttämättä tarvitse tehdä ihan kaikkea, mitä me teknisesti voimme tehdä. Me voidaan tehdä, mutta siitä lopputuloksesta jopa käytettävyyden näkökulmasta ei välttämättä tule erityisen hyvää. Myös Google on tämän huomannut. Eli Googlen logo aikaisemmin oli tämän näköinen Google Chrome selaimessa, mutta nyt se muotokieli on menossa kohti yksinkertaisempaa muotokieltä. Ei varjostuksia, ei 3D:tä, vaan hyvin yksinkertainen muotokieli. Ihan niin kuin siellä verkkokauppakomissa. Tämä on Chromen tämänhetkinen logo. Tämä on se muotokieli. Enemmän mahdollisuuksia, mutta kuitenkin sitten muotokieleltään selkeämpää. Muotokieli myös Windows Phoneissa lähtee siitä ajatuksesta, että tehdään asioita yksinkertaisemmin. Eli ei sitä, että meidän pitää laittaa sinne kaikki se kama, mitä me joulukuuseen voidaan laittaa, vaan se ajatus, se design guideline täällä on sellainen kuin metro. Ei mitään hirvittävää värinkäyttöä, selkeitä ikoneita, ymmärrettäviä ikoneita. Mistä se metro tulee? Se ajatus on, ajatelkaa, kun te olette lentokentällä. Miksi te löydätte siellä? Te menette jonnekin uuteen lentokenttään. Miksi te löydätte siellä paikkoista toiseen? Siksi, että ne kyltit on siellä selkeitä. Ne on selkeitä nuoleja. Ei se ole mikään 3D-härdelli, missä on varjostukset ja kaikki muut. Siksi te löydätte metrossa, siksi te löydätte lentokentillä paikasta toiseen. Se parantaa käytettävyyttä. Ei meidän tarvitse laittaa kaikkea, mitä me voidaan sinne. Ei meidän ole pakko. Ja niin kuin toinen asia siinä käytettävyyspuolessa on myöskin sitten se, että miten se rakentuu. Tässä mulla on ihan emulaattorissa tämä. Mulla on tuossa puhelin, on mulla siihen kamerakin, voidaan siitäkin katsoa. Mutta ehkä tässä tämä näkyy tässä vaiheessa selkeämmin. Meidän muotokieli on hyvin, hyvin yksinkertainen. Kaikki nämä ikonit, mitkä meillä täältä löytyy, on simppeleitä. Meillä on hyvin vähän mitään värinkäyttöä siellä niin, vaan otetaan se tuolta puhelimesta. Vaan kaikki asiat, mitkä meillä siellä on sangen yksinkertaisia. Eli otetaan täältä meille ihan oikea puhelin. Näin. Ja käynnistellään täältä tämä puhelin. Ja mä aloittelen vaikka nyt ihan sillä, että mä tuolta niin laitan sen tuonne käyntiin. Ja nyt tässä on muutamia tämmöisiä niin kuin perusnäkymiä, eli tämä alkunäkymä ensinnäkin on hyvin konstailematon. Siinä ei ole hirveästi mitään ekstraa. Nämä on niin sanottuja alkutaileja, joista me voidaan sitten käynnistää asianmukaisia sovelluksia vaikka ihan Officesta lähtien. Toisaalta sitten niin kuin täällä muotokielessä, niin tämän takana olevissa kaikissa sovelluksissa, niin se ulkoasu on kauttaaltaan hyvin tämmöinen, voisi sanoa, niin kuin, että jopa spartalainen. Eli ei hirveästi mitään värinkäyttöä. Eli jos mä tästä näin, otetaan tuolta tuo orientaatio meille pystyyn. Näin. Eli hyvin yksinkertaista värinkäyttöä, kosketusnäyttö, jossa me voidaan sitten navigoida paikasta toiseen. Kaikki on hyvin rautakiihdytettyä, hyvin sujuvaa ja semmoinen niin kuin tavallaan tunne siitä, että tämä sovellus on elossa, ihan niin kuin monessa muussakin. Eli kun mä annan sille vauhtia, niin se vauhti jää sinne ja se sovellus pysyy siinä jonkun aikaa sitten niin kuin tavallaan se inertia tunne on siinä mukana. Tuossa alkunäytössä, johon me päästään täällä alla olevalla starttinapilla, niin tänne voi tuoda haluamia sovelluksia.
Eli jos mä haluan esimerkiksi täältä vaikka tämän Officen alusta pois tai vaihtaa sen paikkaa, niin mä voin sen tehdä, jolloin se tulee tuonne kaikkien sovellusten puolelle. Mutta yksi sellainen asia, mikä tässä on niin kuin käyttölogiikaltaan hirvittävän kiva, käynnistän tuolta ton vielä uudelleen, niin on se, että miten nämä navigoinnit siellä tehdään. Eli meillä on täällä 3 näppäintä, 3 rautanäppäintä täällä alhaalla. Yksi on taaksepäin, yksi on alkuun ja yksi on aina haku. Ja esimerkiksi miten se näkyy, se käyttölogiikka on se, että mä en tietyllä tavalla ole näissä sovelluksissa koskaan millään tavalla pihalla. Jos mä vaikka käynnistän täältä esimerkiksi tuon kalenterin, niin ihan niin kuin selaimessakin, niin mä pääsen aina back-napilla taaksepäin. Ihan niin kuin sama logiikka, mennään taaksepäin. Aina kun te mietitte, missä mä olin aikaisemmin, mä olin tuossa aikaisemmin. Missä mä olin aikaisemmin, mä olin tuolla aikaisemmin. Ja se logiikka säilyy joka puolella samalla tavalla. Se on pieni asia, mutta se on käytettävyyden kannalta aika merkittävä. Toinen semmoinen ehkä ei niin ihmeellinen asia on se, että jos mä täältä sitten esimerkiksi painan starttinappia, niin vähän niin kuin esimerkiksi vaikka iPhoneissakin, niin se yleensä menee siihen alkusivuun. Meillä on myöskin sitten hakunappi. Hakunappi on sitten sellainen, joka on aina niin kuin tietyllä tavalla siinä asiayhteydessä, missä me ollaan. Eli esimerkiksi tässä alussa se tarkoittaa sitä, että mä haen asioita verkosta. Jos mä oon kauppapaikassa, mä haen sieltä niitä sovelluksia, mitä siellä tehdään. Jos mä olen sähköpostissa, mä haen siitä niitä. Tämä on se käyttölogiikka. Ja niin kuin muotokieleltään tämä pyrkii olemaan yksinkertaisempi. Ei tarvitse laittaa kaikkia niitä asioita, mitä me teknisesti voidaan sinne laittaa. Metro, se on se ajatus siinä taustalla. No, sammutetaan vaikka toi tuolta ja katsotaan vähän tätä niin kuin rakennetta lisää. Eli toinen semmoinen merkittävä muutos, mikä meillä on tällä hetkellä, on se, että millainen meidän sovelluksen fokus on. 10 vuotta sitten se iso asia oli se, että ylipäätänsä me saadaan puhelimessa toimimaan sovellus. Se oli se kova juttu. Ja kun meillä oli vähän tehoa, niin käytännössä tilanne oli se, että me jouduttiin aika vaikeisiin ohjelmointimalleihin, joista Symbian on aika hyvä esimerkki. Tällä hetkellä se fokus on oikeastaan pikemminkin se, että puhelin on vain näyttö taustajärjestelmiin. Jos me ajatellaan sitä, että miten ihmiset käyttää puhelimia, ne käyttää Twitteriä, ne käyttää Facebookia, ne kytkeytyy business-järjestelmiin, se on pelkkä näyttö johonkin muuhun. Se on muuttanut meidän käyttöä ihan totaalisesti. Miksi näin? Sen takia, että meidän puhelimessa sattuu olemaan enemmän tehoa kuin käytännössä meidän pöytäpeesessä 10 vuotta sitten. Ei nämä ole mitään mopoja. Ja se, mitä se myöskin aiheuttaa, on se, että ei meidän ohjelmointimalli ole täällä enää mobiiliohjelmointia siinä mielessä, kun se on aikaisemmin ollut. Tämä on paljon lähempänä sitä ohjelmointia, mitä me tehdään esimerkiksi ihan pöytä-PC:llä. Meillä on hirveät tehot. Esimerkiksi iPad 2 aivan mielettömän tehokas. Käytämme enemmän potkua kuin PlayStationissa, Xboxissa. Ja ne on sentään niin kuin dedikoituja pelikonsoleita, mutta nekin on muutaman vuoden vanhoja. Tämä on huimaa tämä kehitys. Ja nyt on niin kuin tämä tehon kasvaminen ja ylipäätään ne taustajärjestelmät niin avaa meille ihan uusia mahdollisuuksia liiketoiminnassa. Ja erityisesti siinä mielessä, että nyt kun me ollaan Windowsin maailmassa, .NETin maailmassa, niin tämä ohjelmointimalli, millä me asioita tehdään, se on ihan sama tässä pöydäkoneessa, kuin se on tuossa puhelimessa. Plus, että meillä on siellä kaikki hajautukset, kannat. Itse asiassa yli 100 projektityyppiä, mitä me voidaan aloittaa. Eli tavallaan, jos Symbianissa, niin se ongelma oli tietyllä tavalla se, että no, mitä sä voit tehdä sillä? No, sillä voi tehdä puhelinsoftaa.
No, mitäs muuta sä voit tehdä sillä? No, sä voit tehdä puhelinsoftaa. Niin nyt tavallaan täällä meillä yhtäkkiä tulee se, että niillä kielillä, niillä ohjelmointimalleilla, niin aika lailla sama sovellus mulla voi pyöriä tässä kuin siinä puhelimessa. Se ei olekaan enää semmoinen ihan oma ihmeellinen saarekkeensa, joka on jotain syvällistä, niin kuin ihmeellistä ohjelmointimallia, mitä Symbian ehkä edustaa. Me olemme siirtymässä siitä mitä suuremmassa määrin pois. Mooren laki, siis sehän sen tekee. Miksi meillä voi olla vaikka puhelimessa Linuxi? Mooren laki. Tehot kasvaa. Toinen asia, mitä ei välttämättä ymmärretä, niin on se, että Microsoftilla on erittäin suuri ekosysteemi jo Suomessa. Eli se, että meillä tällä hetkellä aika monelta Symbian ja Mego-henkilöltä niin työnkuva vaihtuu, niin koko ajan rinnalla Suomessa on ollut tuhansia kehittäjiä, jotka on tehnyt .NETillä asioita. Ja .NETillä on tehty asioita jo 10 vuotta. Itsekin yli 10 vuotta sitten pitänyt ensimmäisen tämän arkkitehtuurin kurssin. Ja se on nyt sitä samaa tavaraa, mikä meillä on tuossa puhelimessa. Eli Suomessa on jo sitä osaamista, mutta välttämättä niin kun ne eivät ole tehneet mobiiliohjelmointia. Ne ovat tehneet muita sovelluksia. Esimerkiksi Messukeskuksessa oli Tech Days tässä vähän aikaa sitten, Microsoftin konferenssi. Siellä oli 1500, joista aikamoinen määrä oli kehittäjiä. Enemmänkin olisi voinut tulla, jos olisi Messukeskukseen mahtunut, mutta se meni täyteen. Tai olisi tullut, jos olisi mahtunut. Eli tietty niin kuin meillä on siis olemassa osaamista, mutta sitten niille ihmisille, jotka sitten ovat sen ekosysteemin ulkopuolelta, niin asiat on uusia. Ja silloin meillä tulee niin kuin monta näkemystä tähän näin. Eli yksi tulee esimerkiksi se, että jos me olemme tehneet asioita jollakin muulla ympäristöllä, niin me emme välttämättä esimerkiksi tiedä ihan sitä, miten Microsoftin kanssa toimitaan, noin liikejohdon näkökulmasta. Otetaan tiiviissä paketissa vähän niitä ideoita, mitä pitää tietää, miten Microsoftin kanssa pelataan. Eli ensinnäkin Microsoft Suomessa luo ympärilleen partneriverkoston, tekee partnerisopimuksia. Käytännössä niistä saadaan muun muassa lisenssejä ja erilaisia etuja. Käytännössä se verkosto tukee yrityksiä ja korkeakouluja eri vaiheissa. Tyypillisesti aloitteleva yritys ei joudu maksamaan esimerkiksi lisenssejä. Niillä on sellaisia ohjelmia kuten esimerkiksi PitchSpark. Myöskin korkeakoulut saa ne lisenssit käytännössä ilmaiseksi. Kaikki oppilaat saavat asentaa Windowsit, serverit ja kehitystuotteet itselleen. Mikä on ihan fiksua, koska ei ole kauhean realistista, että opiskelijat ostaa niitä. Käytännössä, jotta partneruuteen päästään, niin joudutaan suorittamaan tämmöisiä kompetensseja. Mitä nämä kompetenssit sitten oikein on? No niitä on paria tasoa. On kevyempi taso, joka on Silver, ja kovempi taso, mikä on Gold. Siinä vaiheessa, kun ollaan Microsoftin partnereita, niin käytännössä lisenssikustannukset on pienempi. Eli jos me emme ole partnereita, niin me joudumme maksamaan suhteellisen isoja lisenssikustannuksia. Jotta ne sinne päästään, niin henkilöstön tyypillisesti pitää suorittaa jonkunnäköisiä tenttejä niistä teknologioista, joissa toimitaan. Eli jos mä esimerkiksi olen Windows Phone-ihminen, niin silloin mä lähden tekemään siihen liittyviä tenttejä. Ja myöskin sitten esimerkiksi asiakasreferensseillä. Nyt niille, jotka ovat käytännössä niin kuin Microsoftin partnereita jo, niin tämä kuvio on ihan tuttu. Mutta niille, jotka tulee tähän maailmaan, niin tämä on aika tärkeätäkin asiaa. Niihin kannattaa tutustua. Sovellollakin on jonkun verran noita partnereuksia. Mä en ole ihan varma, onko tämä nyt edes ajan tasalla tilanne muuttuu jonkun verran, mutta
Tämän päivän kurantti, mutta siinä muutamia. Muun muassa code learning, niitä ei ole ihan hirveästi. No, muutamia semmoisia linkkejä, mistä niin kuin johdon on hyvä lähteä liikkeelle meidän sivulta ihan ensin. Eli ensinnäkin meidän omilta sivuilta löytyy tietoa jonkun verran siitä, että mitä nämä kompetenssit on. Mä annan teille pari sellaista pientä linkkiä. Ja otetaan tuonne meille www.sovelto.fi kautta kova. Microsoftin sivuilta omilta, jos te lähdette näitä hakemaan, niin ne on siellä aika lailla ammuttuna. Kannattaa toi kova siellä kirjoittaa. Katsotaan. Joo, jostain pätkii vähän. Eli www.sovelto.fi kautta kova. Ja täällä on nyt esimerkiksi näitä erilaisia tämmöisiä kompetensseja. Ja jos te haluatte tietää vaikka jostakin tietystä kompetenssista lisää, niin täältä löytyy vaikka Software Development kompetenssi ja sitten niitä vaatimuksia, että mitä se vaatii. Esimerkiksi vaikka koulutustasolle tarvitaan 4 henkilöä, jotka ovat suorittaneet tietyn sertifikaatin. Toinen semmoinen asia, mikä myöskin sitten liittyy itse asiassa Windows Phone 7, niin täältä löytyy linkkejä myöskin toiseen meidän palveluun, joka on sertifiointikartta. Sertifiointikartta kertoo teille tiiviissä muodossa Microsoftin teknologioista täältä .NETin alta. Niistä tenteistä, mitä siihen liittyy, ja niistä sertifioinneista, mitä käyttäjät sitten voivat saada. Ja tässä näkyy tietyllä tavalla tätä, ajatelkaa sitä nyt liiketoiminnan mahdollisuuksien näkökulmasta, koska missä meillä on täällä Windows Phone? No, se on tuolla. Täällä on web-käyttöliittymät, täällä on muita web-käyttöliittymät, sovellusten hajatus, tietokannat, tiimityöt, versionhallinnat, projektin kaikki niin kuin Team Foundation-serverit ja muut. Sitä on iso paketti, se on kaikki. Ei se ole vaan sitä, että me tehdään puhelimella asioita. No, mutta sinänsä niin kuin vaan teknisessä mielessä, millä tämä on muuten tehty, niin tämä on Silverlightia, johon me mennään kohta puhelimen näkökulmasta. Silverlight on tässä tapauksessa vähän niin kuin Flash. Eli idea on se, että se on vektorigrafiikkaa, siellä voidaan animoida asioita, siellä se käyttöliittymä saadaan sieltä eloon, mä pystyn tekemään siellä erilaisia asioita, vaikka pyörittelemään sitä 3D:nä ja piirtelemään sinne edelleen. Mä pystyisin tämän käytännössä heittämään sinne puhelimeen. Tämä on samaa tekniikkaa, mutta sen työpöytäversiota. Mutta tuolta löytyy, noi on semmoisia hyviä aloituspaikkoja niille, jotka haluaa tutustua siihen, että mitä tuo niin kuin Microsoftin, miten Microsoftin kanssa pelataan. Mitä se tarkoittaa? No, mutta sitten sinne puhelimeen ja minkälainen se jako meillä täällä on. Okei, meillä on oikeastaan siellä muutama asia. Eli ensinnäkin tietty tämä runtime itse puhelimessa, josta tuo Silverlight, joka me äsken nähtiin, on toinen. Meillä on siihen työkalut, joita on 2, noin karkeasti, Visual Studio ja Expression tuotteet. Expression tuotteet on vähän niin kuin Office, mutta tavallaan designerille. Se on tuotepaletti, joka ratkaisee design-ongelmia. Ja luonnollisesti sitten myöskin taustapalvelut, joista Ahti tulee kertomaan, ja edelleen sitten portaalipalvelut. Lähdetään katsomaan, mitä nämä voisivat oikeasti tarkoittaa. Mitä tarkoittaa se, että mä teen sovelluksen ja minkä näköistä se voisi olla. Eli nyt me nähtiin jo jonkun verran sitä, että minkä näköinen tuo puhelin tuolla oli. Ja mä otan tänne nyt yhden näistä Expression-tuotteista. Tehdään meille pieni sovellus, että me nähdään vähän sitä ideaa. Tämä on nimeltään Expression Blend. Ja mulla on täällä projektityypit nyt sitten, millä mä pystyn lähtemään asioita tekemään. Ja tuolla on toi Silverlight, tuossa on Windows Presentation Foundation, jolla mä tekisin työpöytäsovelluksia. Ja sitten Windows Phone projektityypit. Tämä muuten on ihan ilmainen sitten. Eli sen pystyy ladata itselleen.
tuon Windows Phonein osalta. Ja tuolla olisi meidän, laitetaan sinne meidän seminaari softa vaikka tosta. Ja pivottisovelluksella mennään. Ja mä aloitan siitä ihan tuommoisen projektin ja mä pystyn sitä suoraan ajamaan täällä emulaattorissa. Ja tää on tämmöinen parisivuinen projekti, jossa mä pystyn sitten navigoimaan sivulta toiselle. Yksi näitä tämmöisiä perusprojektityyppejä. Ja täällä on hyvin niin kuin korkeatasoisia mahdollisuuksia tehdä asioita. Kaikkihan on vektorigrafiikkaa täällä. Mä pystyn zoomailemaan ihan rajattomasti. Ei ole mitään ongelmaa siinä. Jos mä haluan tehdä vaikka esimerkiksi tähän nyt jotain muutoksia, niin mä voin esimerkiksi tuosta ottaa vaikka editoitavaksi tämän templatein, missä nämä datat täältä on. Ja suoraan esimerkiksi visuaalisesti tehdä tänne jotain muutoksia, jotka sitten myöskin saman tien heijastuu kaikkiin, mitkä sitä templatea käyttää. Vastaavasti myöskin niin tässä näin, jos mä tähän teen pieniä muutoksia ja vaikka muutan sieltä jonkun verran noita värityksiä johonkin suuntaan, niin me nähdään, että ne muuttuu. Ja ihan niin kuin korkealla tasolla ilman sen kummemmin koodia. Ja otetaan tuosta tuo template-editointi vaikka pois ja otetaan tuolta tuo toinen pivottiaittemi ja tehdään sinne meille jonkun verran sitten lisää tavaraa. Sanotaan, että mä haluaisin vaikka lisätä tänne jotain ulkoisia resursseja pikkasen. Mä otan täältä mulle levyltä pari resurssia. Mulla on tuossa esimerkiksi tämmöinen valokuva ja video. Mä nappaan ne tähän mukaan ja sen jälkeen niin ne näkyy täällä projektissa mulla mukana. Ja sanotaan nyt, että mä haluaisin sitten esimerkiksi tähän vaikka tämän videon laittaa. Siinä saatiin toi video ja nyt kun me ollaan vähän kaukana tuolla, niin otetaan sitä videoa tuohon pikkasen pienemmäksi ja vaikka tuohon ja laitetaan se siihen. Ja mä pikkasen vaihdan taustaväriä vaikka vielä tässä vaiheessa, niin toi video tulee tonne noin. Kokeillaan nyt ihan. Nyt tämä kestää jonkun verran, kun mä täältä tämän käynnistän, koska siinä on kuitenkin video mukana, niin se joutuu sen videon sitten siirtämään tässä tuossa noin deployausvaiheessa tänne näin. Eli tuossa olisi toi meidän ensimmäinen sivu ja tuossa on sitten toi toinen sivu, mihin mä laitoin sen videon pyörimään täällä näin. Ja kaikki on rauta kiihdytetty ja nämä speksit on aika kovia, niin siinä homma pyörii ja se pyörii itse asiassa tällä raudalla vielä paremmin kuin tässä mun yli 3 vuotta vanhassa läppärissä. Mitä tää on? Tää on vanha vehe. Silti tää pyörii. Tehot on aika hurjia. Tuossa johdannossa kun näytin mitä tällä hetkellä käytän, niin Windows Phone 7 on ensimmäinen känny, mihin mä oon voinut ihan suoraan mun HD-digikamerasta heivata ilman, että mä tarvii mitään renderöidä snadimmaksi tai tyypillisesti kun pitää jollekin PSPlle tai muulle, niin sä renderöit sen sitä laitetta varten niin suoraan. Ja se on kyllä aika raskasta touhua, mä hämmästyin sitä huomattavasti yhdessä. Okei. Tehdään lisää. Eli mä teen tuonne vaikka painonapia. Huomatkaa tämän painonapin muotokieli. Se on tietynlainen tämmöinen yksinkertaisuus. Ei mitään kromia, vaan yksinkertaisia värejä, ymmärrettävä ulkoasu. Ja tehdään sinne vähän lisää. Mä vaikka teen tohon noin meille pienen animaation. Otetaan tosta meille animaatiot. Mä luon sinne meille aikajanan. Jos te olette vaikka videoeditointia joskus tehnyt, niin tää olisi vähän samaa. Ja mä nappaan tosta vaikka tosta videosta mulle suoraan, että okei, siitä mä haluaisin sitten vaikka seuraavan 4 sekunnin aikana tehdä sille vähäsen asioita. Ja mä teen sinne tommosen 3D-projektion. Näin. Ja sitten vielä sillä tavalla, että se vaikka skaalaa sitä siinä samalla, kun se 3D-projektio tehdään. Ja sanotaan nyt, että mä oon tyytyväinen tuohon ja sen jälkeen niin hyppään täältä vaikka tuonne design workspaceen takaisin ja sanon, että tuolla napilla mä haluaisin sitten tämän asian sieltä ajaa. Otetaan tuolta vähän meille käyttäytymistä ja sieltä käyttäytymisestä sitten edelleen tonne, että vaikka control storyboard, näin. Napataan se tonne ja mä sanon, että tämä aikajana lähtee liikkeelle. Ja tästä käyntiin
Jälleen se buildaa sen, heittää sen tonne noin. Tossa on toi meillä. Siinä on meidän video ja mä tein siihen 3D-projektion ja myöskin skaalausprojektion. Tuosta oikeastaan voi sanoa, että tuosta vaan. Tämä kuvaa aika hyvin niitä tehoja, mitä meillä on. Me voidaan tuosta vaan oikeastaan vääristellä vaikka live-videota. Ei ole mikään ongelma. No, mietitään vähän niitä mahdollisuuksia enemmän. Esimerkiksi se, että se HTML5, ne maapallot, mitkä pyöri siellä, se tulee tänne. Se ei ole vielä, se tulee. Ja nyt sinänsä tämä tekniikka, mitä meillä tässä on Silverlightia. Mutta sitten edelleen, niin Silverlightissa se ei poissulje mitenkään sitä, että meillä on HTML-sisältöä siellä. Koska me voidaan ihan yhtä hyvin sitten esimerkiksi vaikka tänne upottaa meille web-selain tähän sovellukseen. Se on vain yksi kontrolli niistä, mitä me voidaan sinne laittaa. Ja nyt mä upotan vaikka tähän meille web-selaimen, noin. Mä teen siihen vaikka meille jonkun pienen navigointinapin tonne. Siellä ei ole mitään koodia, mä vasta olen käyttöliittymää tekemässä. Ja samalla niin tehdään siihen, ei nyt välttämättä mitään sinänsä idealtaan hyvää designia, mutta enemmän sitä, että me voidaan asioita tehdä suhteellisen näppärästi. Se on eri asia, onko se järkevää ja kannattaako sitä tehdä. Eli mä laitan tonne vaikka kuvan ja otan sen opasiteetin sillä tavalla, että se selain läpikultaa sieltä taustalta. Mutta se on siinä ja mä sanon vielä vaikka, että hiiren napautukset menee siitä kuvasta läpi, niin se ei häiritse siitä, mä voin sitä selainta käyttää tuon valokuvan läpi. Ja panan se tuohon vähän sen sivuun noin. Mutta sitten myöskin esimerkiksi muita asioita, mitä me voitaisiin laittaa. Mä lisään tänne jälleen uuden pivottisivun mulle. Ja tällä kertaa tälle sivulle mä haluan paikkatietoa. Mä upotankin tähän sivuun mulle kartan. Eli mä otan tästä mulle kartan, näin. Ja Bing Maps, sehän on se niiden karttapalvelu. Se on suoraan täältä tuettuna, niin mä upotan tähän tämän kartan tohon noin. Näin. Ja nyt mulla on sovellus, joka on pikkasen taas viety pidemmälle ja mä oon käyttöliittymää tässä tehnyt. Siinä on meidän ensimmäinen, tämä on ihan toimiva siellä. Tuossa on se video, siellä on se animaatio, me voidaan mennä eteenpäin. Tuossa on selain, mutta me ei vielä mennä minnekään siinä, niin siinä ei näy mitään. Sitten mä menen tonne, niin siellä on meidän Live Bing Maps. Ja mä voin täältä sitten lähteä niin kuin kaivamaan Live Bing Mapsista, jonka käyttö puhelimessa, on taas vähän täältä takaisin, niin tää on ihan live, se kaivaa sieltä tietoja esille. Ja jos mulla nyt olisi tuossa puhelimessa, niin mä voisin tehdä niin kuin pinchillä otteella 2 sormella zoomata siitä, mutta tässä mun PC:ssä ei ole sellaista näyttöä, niin mä en voi sitä tehdä, vaikka se kyllä tässä emulaattorissa toimii. Ja tässä mä voin pomppia täällä näin. Mutta hei, tämä on yksi vaan niistä työkaluista. Tämä oli semmoinen käyttöliittymä designerin työkalu. Mutta ei tämä ainoa. Ei tämä ainoa. Mitä jos me halutaan tehdä koodia? Sammutetaan tästä tämä sovellus. Ja tehdään sinne vähän sen koodia. Ihan pikkasen. Me tiedetään, että mistä työkalusta on kysymys. Mä otan tänne toisen työkalun, joka on Visual Studio. Visual Studio noin lähtökohtaisesti on käytännössä se työkalu, jolla on perinteisesti tehty koodia. Kieli, millä asioita tehdään, on C#. Jos olette joskus Javaan törmänneet tai tutustuneet, niin se on vähän Javan kaltainen. Myöskin esimerkiksi vaikka jos on Symbian C++ tehnyt tai Megoa, niin sekin auttaa. Tämä on tietynlaista samankaltaisuutta. Mutta mä otan täältä tämän esille. Ja nyt mä oon niin kuin tavallaan koodaajan työkalussa. Se on vähän erinäköinen, se ehkä näyttää mulle pikkasen enemmän täällä asioita. Ja tehdään sinne pikkasen tavaraa, eli sen verran koodia vaikka tonne napin taakse, että me saadaan siellä se selain meille pelittämään, eli tohon nappiin. Noin. Siellä olisi button klikki. Mutta annetaan sille selaimelle vielä vaikka tuolta nimi, niin me päästään sinne sitten siihen viittaamaan. Okei, nyt meillä on sille selaimelle nimi, ja mä voisin sitten tuonne
nappiin, niin tehdä sitten vaikka navigoinnin siitä. Eli mä upotan sinne sisältöä, joka voisi sitten jatkossa olla myös tätä HTML5. Luodaan sinne uusi URI ja laitetaan tuosta, että http www sovelto.fi, jonka jälkeen me päästään tuonne. Kiitos. Se auttaa. Näin. Eli yksi rivi koodia, idea, koodaus tapahtuu täällä näin. Ja nyt jos mä tästä tämän käynnistän ja katsotaan sitä, niin saadaan tänne tämä näin. Ja sitten edelleen tuossa on se video, tuossa on se mun selain ja päästiin tuonne sovelton sivulle. Ja jos mä sieltä sitten vaikka menen katsomaan jotakin, niin jälleen mulla olisi siellä pinch zoomi. Ja jos mä johonkin klikkailen täältä näin, niin mä pääsen sitä kohtaa katsomaan. Esimerkiksi tuolla on vaikka noista kovavalmennuksista. Ja tämä, nyt huomatkaa se, että tämä oli tämän maailman Hello World. Kuinka paljon mä käytin siihen aikaa? 10 minuuttia ehkä, vähän päälle. Mulla oli video, animaatio, mulla oli paikkatieto, mulla oli selain, mulla oli databindaus, mulla oli databindauksen templateit. Miksi käyttää kirvestä, jos on monitoimikone? Ei ymmärrä. Työkalut pitää olla kunnossa. No, mutta siinä vähän niin kuin idea siitä, että mitä nämä niin kuin työkalut ja puhelimet, mitä se niin kuin tekeminen on. Ja nyt niin kuin USB:n kautta mä pystyn sen tuolta laittamaan sen. Miten tämä rakentuu? Okei, meillä on rauta. Se on kova. Se on kiihdytetty. Siinä on kosketusnäytöt, kaikissa on kepsit, kaikissa on tietyt asiat. Mopoja ei sallita. Joka on hyvä sinänsä, koska miten te teette sovelluksen tuommoiselle ympäristölle, mikä on hyvin heterogeeninen? Aika paljon helpommin. Teidän ei tarvitse testata. Symbianissa on ollut ongelmana esimerkiksi testaus. Miten sä saat sen sovelluksen toimimaan kaikissa 100 eri variaatiossa? Tietty sen päällä on kerneli. Kuka hoitaa kernelin? Microsoft. Tämä ei ole mitään open sourcea. Microsoft hoitaa sen, ei me sinne päästä. Mutta sitten, mitä se kerneli tekee meille, niin se peittää sen raudan, muun muassa sen kepsin ja muut palvelut, kuten kompassit, liiketunnistimet ja tämän tyyppiset asiat. Siinä päällä on sitten pilvi-integraatio, käyttöliittymä ja itse sovellusmalli. Missä meidän sovellukset täällä sitten majailee, on täällä ylhäällä. Mitä mä tein äsken? Mä tein Silverlight-sovelluksen. Tuo oli Silverlight, mitä me nähtiin. Mitä mä voisin Silverlightilla tehdä? Mihin se kelpaisi? Angry Birds. Ihan ok. Jos mä teen sen sijaan 3D-pelin, siis ihan kunnon 3D-pelin, niin silloin mä käyttäisin XNAta. Se on siihen. XNA toimii myös Xbox 360. Eli se on niin kuin 3D-pelien ohjelmointiympäristö. Ja meidän sovellukset on periaatteessa täällä. Silloin kun me puhutaan Nokiasta, niin Nokia, johtuen tietenkin ilmeisestä neuvotteluvoimasta, niin mitä luultavammin pääsee tänne pikkasen matalammalle. Meillä on 3-tasoisia kehittäjiä, no Microsoft tietenkin. Toinen on OEM-valmistajat, eli Nokia. Ja Nokian tapauksessa he saavat enemmän kuin HTC, Samsung ja LG todennäköisesti, johtuen siitä, että se on Microsoftin intresseissä. Ja sitten meidän sovellukset pyörii tuolla päällä. Ja sinänsä se rakenne, missä se pyörii, on tämmöinen javamainen virtuaalikone, eli se ei paljon siitä raudasta välitä, tai ei oikeastaan hölkäsen pölkäystä, niin kuin ei .NET-koodi ylipäätänsäkään. Ja tuo keltainen palikka on sitten se, missä se meidän koodi, vaikka se C-sharppi siellä sitten majailee. No sitten kun me saadaan sovellus siitä aikaiseksi, niin mitä me teemme? Miten me sen julkaisemme? Mitäs toimii Application Store Applella? Sangen hyvin. Idea on täsmälleen sama tässä. Jos olette Application Storea käyttäneet, niin tässä on ihan samanlainen. Se on Marketplacen nimi, sinne voidaan julkaista sovellus. Microsoft ottaa siitä 30 pinnaa, 70 pinnaa saa tekijää. Verot veikä tietenkin välistä. Täsmälleen samalla tavalla. Tämä on ainoa tapa oikeastaan tällä hetkellä vielä julkaista niitä sovelluksia. Eli 99
taalaa maksaa kehittäjälisenssi, mikä on aika samassa linjassa tuon Applen vastaavan kanssa. Marketplace. Mistä tulette todennäköisesti näkemään Marketplacen? Myöskin Windows 8. Todennäköisesti työpöydälle tulee samanlainen. Tällainen on jo Macissa. Hyvät ideat leviää. Eli se antaa ihan erilaisen niin kuin mahdollisuuden julkaista asioita. Ja kuten sanottu, tämä on samaa tekniikkaa myös työpöydällä. Jos osaa itse asiassa tehdä asioita työpöydällä, niin se auttaa huomattavasti myöskin puhelimessa. No mitä Apple? Mietitään vähän tätä muotokieltä jälleen, mikä meillä on. Apple on ollut pitkään markkinoilla, itse Macia ensimmäistä kertaa kotona käyttänyt, muistaakseni vuonna 1985. Paljon aikaisemmin se ei ollut mahdollista. Logo oli suurin piirtein silloin ton näköinen, mikä tuolla ylhäällä. Ja sinänsä niin se oli ihan ok, ainakin siinä 80-luvun tienoilla. Mutta ei se ehkä tämän päivän muotokieleen välttämättä enää toimi. Siinäkin on menty muotokielessä selkeästi yksinkertaisempaan suuntaan. Musta tämä on ihan tyylikäs. Mutta sitten taas toisaalta samaan aikaan, niin miettikää sitä Googlen logon yksinkertaistumista. Sitä verkkokaupan muotokieltä, sitä yksinkertaisuutta ja toisaalta sitten myöskin tuon Windows Phonein sitä Metro-käyttöliittymää. Se, että meidän ei tarvitse laittaa sinne kaikkea, mitä me voimme teknisesti tehdä. Tuossa esimerkissä, mitä mä tein, mähän kikkailin siellä. Se oli sitä, että mä tein sinne vähän tarpeettomia asioita. Kysymys on siitä, että mä voin tehdä, mutta se voima on siinä, että mä voin valita, teenkö mä sen. Miten Apple lähestyy tätä muotokieltä? He ovat tehneet uuden tuotelanseerauksen. Mitäkö hän tästä sanoisi? Onko tämä sitä yksinkertaista muotokieltä? Mä melkein sanoisin, että muotokieleltään tämä on vähän vanhahtava. Se näyttää joulukuuselta ja nyt se on myös valkoinen. White Christmas. Tiedätte varmaan laulun. Ja ehkä semmoinen valistunut veikkaus saattaisi olla, että siinä vaiheessa, kun me saamme seuraavia iPhoneja, siis oikeasti seuraavia, niin he ehkä yksinkertaistavat tätä muotokieltään, koska se muotokieli on pysynyt samana itse asiassa ensimmäisestä puhelimesta lähtien. Mä mielenkiinnosta kokeilin viikonloppuna iPhone 2G:tä, ihan ensimmäistä. Ja koska mä ihmettelin tiettyjä sellaisia logiikka-asioita siellä, että mistä ne tulee tähän 4, mikä mulla myöskin on käytössä. Ja mä huomasin, että ne tuli ihan sieltä. Ja ihmiset on itse asiassa aika paljon tottuneet siihen logiikkaan, vaikka itse asiassa se on monessa kohdassa aika erikoinen. Mä annan teille jolla on iPhone, mä annan teille tehtävän. Ja se tehtävä on se, että tarkkailkaa esimerkiksi sellaista asiaa, että miten sovelluksissa, mistä kohdasta löytyy Done-nappi eri kohdissa. Te tuutte nimittäin huomaamaan esimerkiksi sellaisia asioita, että se voi olla tuolla, se voi olla tuolla, se voi olla tuolla, se voi olla tuolla, se voi olla tuolla. Cancel-nappi voi olla tuolla, tuolla, tuolla. Eli siinä ei ole sellaista, niin kuin, siinä ei ole sellaista punaista lankaa, vaan se logiikka muuttuu koko ajan. Tarkkaakaa seuraankaan, kun käytätte sitä puhelinta. Apple on ehdottomasti tehnyt loistavaa työtä tässä. Siis sehän on niin kuin lanseerannut koko tämän, niin kuin muuttanut tämän koko toimialan. Mieletön saavutus, ihan kerta kaikkiaan. 300 000 sovellusta. Paljon meillä on muuten Windows Phoneissa. Mä luulen, että se on tällä hetkellä siellä jossain noin 15 000 kohdalla. Niitä tulee suunnilleen 1000 sovellusta viikossa. Mikään toinen alusta ei ole kerännyt sovelluksia samalla nopeudella. Me puhutaan kuukausia vanhasta ympäristöstä, joita puhelimia vielä verrattain vähän. Sitä jos lokalisoitu Suomeen ja 1000 sovellusta tulee kuukaudessa.
Se on hirveä vauhti. Ja se tulee, mistä se tulee? Se tulee noista välineistä. Mä en tarvitse siihen 5000 tyyppiä tekemään, että mä saan jotain järkevää aikaiseksi. Tuottavuudella on oikeasti väliä. Suomessa työ maksaa. Mites tabletti? Meillä on markkinoilla täsmälleen yksi tabletti, mikä tekee rahaa, ja se on iPad. Mikä on se lähestymistapa siihen tablettiin? Se on alhaalta ylös. iPadhän on käytännössä puhelin, joka on venytetty. Sitä se on. Siis teknisesti se on puhelin. Siis sehän on sama ohjelmointimarssi. Millainen on meidän iPhone, iPad ohjelmointikurssi? No, siinä opetetaan molempia, kun se on niin kuin sama. Nyt kysymys on siitä, että mitä sitten Microsoft täällä tekee. Nyt meillä on 200 eri tabletteja tulossa Androidista. Miten siellä erotutaan? No, nyt meillä on täällä alhaalla Silverlight for Windows Phone. Se on se tekniikka, millä mä esimerkiksi näytin tuon esimerkin. Toisaalta meillä on Silverlight, joka toimii siinä selaimessa. Se sertifiointikartta on esimerkiksi sillä. Ja sitten siellä kaikkein ylimpänä on työpöytäversio tästä, joka on tämmöinen kuin Windows Presentation Foundation. Muun muassa se Expression Blend, se työkalu, millä mä tein asioita, ja Visual Studio, niin ne on tuon Windows Presentation Foundationin päällä. Ja nyt niin kun Apple on lähtenyt liikkeelle siis täältä niin kuin alhaalta ylös, niillä on desktop-käyttöjärjestelmä ja niillä on puhelin, joka on sangen toimiva. Ja ne on lähtenyt niin kuin täältä alhaalta puhelimesta tekemään sitä tablettia. Ja mun veikkaus itse asiassa on se, että erottautuakseen, niin Microsoft lähteekin täältä ylhäältä alaspäin. He tulevat todennäköisesti Windows 8 tekemään siitä heidän tablettikäyttöjärjestelmän. Ja itse tuo tekniikka Windows Presentation Foundation on jo meillä olemassa. Kannattaa esimerkiksi, vaikka jos haluatte katsoa, että mitä se voisi olla, niin tehkääpä Google tai YouTubessa hakusanoilla Settlers ja Surface. Tiedätte Settlers, tämä lautapeli. Moni on varmaan pelannut. Surface on Microsoftin tämmöinen pöytäkokoinen tabletti. Mutta siitä saa vähän ideaa siitä, että mitä se ehkä voi sitten olla. Miksi tämä koskettaa meitä? Nokia. Ei nyt tarvitse ihan hirveästi niin kun laskea asioita yhteen, että Nokia alkaa käytännössä tekemään niitä tabletteja siinä vaiheessa, kun tuo tulee ulos. Eli ei me puhuta siinä yhteistyössä varmastikaan pelkästään siitä puhelimesta, vaan kyllä me puhutaan todennäköisesti siitä tabletista. Ja se tabletti tulee olemaan jotain hyvin muuta kuin Android ja iPhone. Kuten Iloppisen sanoi, he eivät halua olla siellä se tablet numero 201. Siellä tekee vain yksi rahaa. Jos me niin kun otetaan sinne yksi Androidi lisää, entä sitten? Androidissa myöskin sitten tulee tämä, niin kuin, miksi muuten iPhoneilla on nyt niin mukavasti softaa? Yksi rauta. Se on aika helppo testata. Sulla ei ole miljoonaa eri variaatiota. Androidissa on vähän ongelmaa siinä tällä hetkellä. Miten sä testaat sovelluksen kaikkiin Android-laitteisiin? No siellä nyt vaikka ZTE Blade, mikä on muidempia puhelimia, on aika mopo. Mutta jos teillä on Samsungin Galaxy S, niin se on kaikkea muuta kuin mopo. Hyvin erilaisia laitteita. Se on eri asia, että käytät se euron-komponentteihin vai 100 euroa. Lopputulos on vähän erilainen. No, mitä me tehdään, että me päästään mukaan siihen Windows Phone-junaan? Mahdollisesti siihen tablet-junaan. Suomessa on hyvä koulutustaso. Meillä on hyvät korkeakoulut, meillä on hyvät ammattikorkeakoulut. Ja sieltä on tullut myöskin niiden Symbian Meeco-kehittäjän pohja. Mutta toisaalta julkisen sektorin koulutuksessa on se ongelma, että se ei pysty reagoimaan riittävän nopeasti. Se tulee aina viiveellä.
Sinänsä se luo hyvän pohjan kyllä, koska esimerkiksi Symbian on ollut niin vaikea ympäristö, että se ei ole varsinaisesti mahdollistanut sitä, että päätä on voinut pitää ihan narikas. Se ei koskaan haittaa, että joutuu käyttämään päätä. Se auttaa. Vaikka tämä ympäristönä poikkeaa, niin hyvät välineet, korkean tason välineet, mahdollistavat tuon taustan kanssa sen, että järkevässä ajassa pääsee tekemään tuottavaa työtä myös täällä. Sinänsä julkinen sektori ei välttämättä pääse reagoimaan näihin asioihin. Me pystytään reagoimaan siihen paremmin, ja meillä on jo ensimmäiset Windows Phone 7 koulutukset takana. Yksi semmoinen isompi paketti, mikä on tarjottu nimenomaan Symbian Mega-taustaisille, iPhonekin ihan yhtä hyvin, on Windows Phone 7 Tech Week. 5 päivää sisään tähän. Arkkitehtuuri, kieli, välineet, puhelin, koko paketti. Se on tämmöinen vähän fast track. Jos kiinnostaa, niin noin viikon kuluttua meillä saatetaan pitää se. Se on vähän turhan lähellä, että se ei ehkä toteudu, mutta jos reagoi nopeasti, niin tuohonkin on mahdollista mennä. Tampereellakin, missä muuten Nokia sanoi tekevänsä Windows Phone-kehitystä. Siellä on tarkoitus pitää. Syksyllä tulee sitten myös tänne. Toinen tämmöinen vähän tiiviimpi, 23.5. 2 päivän on Windows Phone 7 sovelluskehitys. Tämä tulee toteutumaan. Siinä edellytään kyllä sitten sitä, että on enemmän .NET-taustaa. Ei puhuta niinkään siitä .NETin perusasioista, kuten kielestä. Tämän asian sisartekniikoita on myös sitten Silverlight. Semmoinen kurssi mulla on itse asiassa tällä hetkellä juuri menossakin. Menen sitä tämän jälkeen jatkamaan. Niin se auttaa. Windows Azure on pilveä, siitä Ahti puhuu sitten lisää. Mutta tämä on tärkeä asia Suomessa oikeasti. Siis tämä koskee tuhansia ihmisiä. Ja niin kun me halutaan pitää tämä työ täällä. Koska tämä on pikkasen tavallaan pelottavaakin niin näin, siinä roolissa, missä mä itse liikun. Niin kun mä näen niin paljon sitä, mitä kentällä tapahtuu, niin aika paljon on ollut viimeisen vuoden aikana sitä, että se työ lähtee johonkin muualle. Että se on niin kuin, tavallaan niin kuin pakkotilanteessa joudutaan vasta reagoimaan. Sitä me ei haluta. Ja se ongelma on se, että vaikka siellä Intiassa niin niillä on ihan samat työkalut kuin meilläkin, niin ei ainakaan huononneta sitä meidän tilannetta sillä, että me käytetään huonoja välineitä täällä. Jos ne siellä käyttää jossakin muualla murto-osa niin kuin hinnalla tekee sitä hyvillä välineillä. Et ei anneta sitä kilpailuetua, se on tyhmää. Sinänsä me emme ota kantaa siihen, että mitä kukin haluaa lähteä tekemään. Meidän valikoimissa Windows Phone on vain yksi asia. Kyllä meiltä löytyy iPhone, kyllä meiltä löytyy iPad. Ihan sovelluskehitys, ihan julkaisusysteemeistäkin lähtien. Miten tehdään iPad-julkaisuja? Katsokaa meidän sivuilta. Mutta kyllä siellä on Android-ohjelmointikin. Itse mä olen täällä Windows Phone 7. Mutta meillä on hyvin laaja-alaista osaamista myös näistä. Eli kaikista löytyy tarjontaa. Kiitoksia. Täytyy sanoa, Tukka, että aamiaisseminaarimmehän ovat aina aika laadukkaita, mutta tässä jo kalvopohjat ja niiden yksinkertaisuus ja sun näkemys niin oli ehkä tämmöisessä soveltonkin jo valmiiksi korkeassa laatukriteereissä niin sieltä yläpäästä. Että oikein paljon kiitoksia sinulle, Tukka. Tässä on nyt sitten semmoinen homma, että pidetään snadi tauko.